Tässä videosarjassa tuun näyttämään, kuinka nopeutat liikkuvuuden ja koordinaation kehittymistä yhdistämällä pari erilaista mobilisointitekniikkaa. Ideana on siis se, että poimitaan tehokkaimmat ja monipuolisimmat asennot joogasta ja käytetään hierontaa strategisesti helpottamaan niiden oppimista. Eli käytännössä tapahtuu niin, että ensin mobilisoidaan kudoksia pari minuuttia jotain tehokasta jooga-asentoa käyttäen ja lisätään siihen mahdollisimman paljon liikettä niin, että kehitetään myös koordinaatiota. Tämän jälkeen suoritetaan fiksusti kohdistettua hierontaa noin 10 minuuttia, jonka jälkeen mobilisoidaan taas jooga asennossa pari minuuttia. Eli tämä asento toimii testinä. Sen avulla seurataan liikkuvuuden ja koordinaation kehittymistä. Hyvä asento on ensinnäkin teknisesti oikea oppinen, eli se muistuttaa mallisuoritusta. Pyydä vaikka kaveria ottamaan sutta kuvan, niin tämä selviää aika nopeasti. Hyvä asento on myös helppo ja vaivaton ja se on kivuton. Kun kiinnität näihin asioihin huomiota, aina kun harjoittelet näitä asentoja, niin pystyt seuraamaan kehitystä. Ja jatkossa käytät sit niitä kehonhuoltotekniikoita, jotka auttavat sinua eniten. Aloitetaan tänään asennolla nimeltään alaspäin katsova koira ja keskitetään hieronta pohkeisiin. Asento näyttää tältä. Yritä pitää kantapäät maassa ja polvet suorina. Ellei se onnistu, niin voit nousta päkiöille, mutta pyri saamaan kantapäät maahan. Yritä pitää selkää ja käsiä suorassa linjassa. Mulla alaselkä ei kyllä tässä pysy aivan suorassa. Lisää liikettä. Helpoiten se tapahtuu keinumalla puolelta toiselle. Huomaa, miten venytyksen kohdistus muuttuu liikkeen aikana. Voit pitää taukoja välillä ja voit levätä kyykyssä tai vaihtoehtoisesti ylöspäin katsovassa koirassa. Jatka näin pari minuuttia, kiinnitä huomiota tuntemuksiin ja sen jälkeen siirry pohkeiden hierontaan. Omasta mielestäni yksi tehokkaimpia tapoja hieroa pohkeita on ilman mitään välineitä ja se tapahtuu seuraavalla tavalla. Otetaan sääret ristiin ja pudotetaan lantiota alaspäin, kunnes alkaa tuntumaan pohkeessa. Otetaan käsillä tukea maasta ja voidaan jäädä tähän vaihtoehtoisesti voidaan myös siirtyä tämmöiseen asentoon. Ja tämä voi jopa olla vähän rennompi asento. Tärkeintä tässä kuitenkin olisi keskittyä hengitykseen. Eli haluat hengittää syvään ja rauhallisesti, niin että koko keho rentoutuu. Eli vedä aina keuhkot täyteen ja rentoudu. Keuhkot täyteen ja rentoudu. Älä puhalla ilmaa ulos, vaan rentoudu ja anna ilman karata itsestään. Eli käytännössä näin. Sitten kun tuntuu, että keho alkaa rentoutumaan, niin Voit lisätä pientä edestakaista liikettä, eli vielä lantiot puolelta toiselle. Tälleen voit hoitaa olimpia pohkeita. Käytä siihen yhteensä vaikka 10 minuuttia ja palaa tämän jälkeen siihen alaspäin katsova koira-asentoon. Ja vietä siinä taas pari minuuttia. Huomaa taas miltä se tuntuu. Kiintää erityisesti huomiota siihen, miltä tuntuu pohkeessa. Venyykö pohje helpommin ja liikkuuko nilkka paremmin? Jos vastaus on ei, niin okei, okay, ehkä hieronta ei ottanut Kokeile jotain uutta. Jos vastaus on kyllä, niin hyvä, jatka näin.